Hyvää huomenta. Kuuluuko ääni? Koitetaan mennä tällä langattomalla mikrofonilla tämä päivä, jotta puhujan ääni kuuluisi koko ajan hyvin kaikkialle. Sydämellisesti tervetuloa meidän pyhäpäivän viettoomme. Aloitamme katekismussaarnalla tänään ja ennen kuin laulamme virren numero 2, pyydän, että saamme hiljentyä yhteiseen rukoukseen täältä vanhasta virsikirjasta ja sanomme kaikki Jeesuksen nimessä seuraavasti. Kaikki valtias, iankaikkinen Jumala, joka olet antanut minun terveenä tämän päivän valkeuteen tulla, ja nyt kutsut minua sinun pyhään temppeliisi. Anna minulle armos, että minä ilolla sinun huoneeseesi tulisin, pois pannen maailmallisen murheen, kaikki oudot ja sopimattomat ajatukset, ainoastansa riemuiten sinussa ja sinun pyhässä sanassasi. Auta, että minä kaikesta sydämestäni sinua ylistäisin ihanaisilla kiitosvirsillä ja vuodattaisin sydämeni sinun edessäsi rukouksillani. Sinun haltuus on armias Isä, annan minä taloni, omaisuuteni ja kaikki mitä minulla on, sinä olet ne varjeleva. Sillä minä olen vahva siitä, että kuin minä ensisti etsin Jumalan valtakuntaa, niin kaikki muut minulle annetaan. Aamen. Tämän hyvän rukouksen jälkeen saamme yhdessä veisata virren 2. Vanha virsikirja, virsi numero 2, joka kertoo meille Jumalan käskyistä, joita sitten käymme vähän tarkemmin tutkimaan virren veisun jälkeen.
Armo ja rauha lisääntyköön meille vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen kautta. Katekismussaarnan aiheeksi meille on annettu puheemme Jumalan käskyjen valossa. Ennen kuin lähdemme Jumalan käskyjen valossa tarkastelemaan omia puheitamme, meidän on hyvä pysähtyä siihen, että Jumala puhui, kun hän antoi käskynsä. Mooseksen kirjan, toisen Mooseksen kirjan luvussa 20 meillä on tämä johdantosana, yksinkertainen, helposti ymmärrettävä, ja Jumala puhui kaikki nämä sanat. On tärkeää ymmärtää, että Jumala itse on puhuva Jumala. Hän puhuu. Kun ajattelemme Jumalan luomistöitä, hän aloitti kaiken luomisen puhumalla. Kun sitten luomistyöstä siirrymme lunastuksen työhön, meille kerrotaan, että sana, Jumalan puhe, tuli lihaksi. Ja näin meidän lunastustyömme tuli täytetyksi. Ja kun Pyhä Henki vuodatettiin helluntaina, Pyhä Henki, josta Jeesus sanoo, sinä kuulet hänen huminansa, mutta et tiedä mistä hän tulee, minne hän menee. Mutta helluntaina Pyhä Henki ilmeni kielinä, tulisina kielinä. Eli koko kolmiyhteinen Jumala, luoja, lunastaja ja lohduttaja. Kaikki nämä kolme L:llä alkavaa Jumalan persoona, luoja, lunastaja, lohduttaja, ne ovat ilmauksia, joissa Jumala on puhuva Jumala. Kun me sitten luemme evankeliumeita, me väliin törmäämme niihin kertomuksiin, joissa Jeesus parantaa tai ajaa ulos jonkun riivaajan. Ja noissa yhteyksissä toisinaan evankelista sanoo, että kyse oli riivatusta hengestä, pahasta, mykästä hengestä. Siis paha henki aikaan sai sen, että ihminen ei voinut puhua yhtään mitään. Kun sitten edelleen tutkimme ilmestyskirjaa ja sieltä niitä lukuja, joissa kuvataan viimeisen ajan petoa, erityisesti niissäkin yhteyksissä korostetaan, että tuo peto, hän on sellainen, jolla on 10 sarvea kruunua ja jokaisessa hänen päässänsä on pilkan nimi. Ja sitten kerrotaan, miten hänelle annettiin suu puhua suuria asioita ja pilkkoja, ja että hän avasi suunsa pilkkoja puhumaan Jumalaa vastaan, pilkkaamaan hänen nimeänsä, hänen majaansa ja niitä, jotka taivaassa asuvat. Tämä on hyvä pitää mielessä ennen kuin me käymme käsittelemään näitä Jumalan käskyjä. Jumala itse puhuu ja sielun vihollinen tekee meitä mykäksi ja sielun vihollinen saa meidät puhumaan aivan vääriä asioita. Ihminen, sinä, minä,
Meidät on luotu Jumalan kuviksi. Siksi me ihmiset eroituksena kaikesta muusta luomakunnasta, varsinkin eläinkunnasta, me olemme puhuvia yksilöitä. Minä puhun täällä juuri tällä hetkellä. Sinä puhut läheistesi kanssa. Sinä olet ihminen, Jumalan kuvaksi luotu. Sinä olet puhuva. Siksi meidän ei tarvitse ihmetellä sitä, jos tätä Jumalan kuvaa lyödään rikki. Ja sitä Jumalan kuvaa lyödään rikki monella tavalla meidän ajassamme. Ja siksi tämä katekismukses aihe, puheemme Jumalan käskyjen valossa, on tärkeä. Mutta ennen kuin ikään kuin menemme edes meidän puheisiimme, me joudumme miettimään, että se meidän puhumattomuutemme. Mitä jos emme puhu ollenkaan? Näin kun olemme rukoilevaisten kesäjuhlilla koolla, voimme ajatella sitä hetkeä, kun joskus Petäjävapriikin pirtissä perhe ja perhekunta on kokoontunut yhteen iltapuuron äärelle. Ja ihmiset ovat siellä koossa, vanhemmat, ehkä kymmenkuntainen lapsikatras, palvelusväki, kaikki keskenään, ja he puhuvat päivän töistä, tehtävistä, huomisen päivän, mitä se pitää tullessaan. Kaikki puhuvat, keskustelevat keskenään. Näinhän se olla pitää. Mutta sitten ehkä noin 60-luvulta lähtien sinne pirtin tai olohuoneen nurkkaan tuli TV, televisio. Ja tuo iloinen puheen sorina ikään kuin vaimenee, ihmisten katseet, korvat kääntyvät puhuvan koneen suuntaan. Se keskinäinen puheen sorina käy vähemmälle. Ehkä kommentoidaan jotakin, mitä ruudusta näkyy tai kuuluu, mutta puhe alkaa sammaltaa. Puhe käy harvinaisemmaksi. Kaikkien katseet, mielenkiinto kohdistuu siihen 25 tuuman mustavalko- tai väri-TV:seen. Kun sitten menemme vielä eteenpäin tässä ajassa, niin tuo samainen pirtin väki tai olohuoneen joukko ei enää tuijota yhteen suuntaan, vaan jokainen pysähtyy tuijottamaan omaa kännykkäänsä. Jokainen siis kääntää katseensa pois yhteisestä suunnasta, kääntää katseensa siihen oman käden päällä lepäävään apparaattiin. Ja jokaiselle meistä tarjotaan algoritmien, niin sanottujen algoritmien mukaisesti jotain mielenkiintoista, meille juuri sopivaa sisältöä, joka vie meidät mennessään. Ja uskoisin, että nyt puheen sorina siellä olohuoneessa lakkaa kokonaan. Ja kun me ajattelemme tätä tilannetta, me olemme ikään kuin yllättäen sen tosiasian edessä, että Jumala, joka puhuu, niin me itse vapaaehtoisesti käymme uudenlaiseen mykkäkouluun. Me lopetamme keskustelun ja ehkä emme edes tajua, mitä olemme tekemässä, jos oma kännykkämme antaa edes jonkinlaista laillista, ehkä jonkinlaista niin sanottua hyvää sisältöä. Ettemme käytä aikaamme kaikkien törkeyksien katselemiseen, vaan saamme
jotain sisältöä, joka meille kelpaa, mutta se hinta, minkä me maksamme, se on se, että puheemme katoaa, me emme puhu ja ikään kuin joutumatta tällaiseen riivatun tilaan, jossa paha mykkähenki esti puhumasta. Me ikään kuin vapaaehtoisesti muutumme tuppisuiksi. Me suomalaiset, jotka muutenkin olemme vähän vaikeuksissa small talkin kanssa tai puhumisen kanssa, meistä tulee täydellisiä tuppisuita ikään kuin ihan vapaaehtoisesti. Siksi kun meillä on tämä aihe puheemme Jumalan käskyjen valossa, niin joudumme ensin ikään kuin kysymään itseltämme, puhummeko? Vai onko niin, että meidän ei ikään kuin edes tarvitse puhua puheistamme Jumalan käskyjen valossa, jos siellä kotonakaan vanhemmilla ei ole aikaa lapsille, kun tuijotetaan ruutua. Lapsilla ei ole aikaa keskustella vanhempien kanssa, kun tuijotetaan ruutua ja näin poispäin. Siksi on hyvä pysähtyä siihen, että meidän kuuluu puhua. Meidän kuuluu puhua siellä kotona. Ja se on jo se perussynti, se paha lankeemus, että meidät mykistetään. Meillä ei ole toisillemme sanottavaa, koska kone vie meidän sanamme. Sitten voimme ajatella eteenpäin myös, mitä tästä pahimmillaan on seurausta. Vielä vaikeammaksi tämä puhumattomuus käy, kun meillä ei ole enää aikaa hiljentyä perheessä yhteiseen iltahartauteen. Ennen vanhaan se voi olla niin, että perheen pää teki niin paljon töitä, että sitä aikaa ei ollut yhteiseen iltahartauteen. Nyt voi olla, että sitä vapaa-aikaa ja sitä työaikaakin voi tehdä kodista käsin, joten aikaa on meillä enemmän kuin koskaan aikaisemmin, varsinkin meillä länsimaissa. Vapaa-aikaa vaikka millä mitalla, mutta ystävä, miten meidän kristittyjen kotihartauselämä, onko siihen mahdollisuutta vai vaivaako siinäkin meitä puhumattomuus? Se, että turha tässä on puhua meidän puheistamme Jumalan käskyjen valossa, jos emme todella edes avaa suutamme tai kokoonnu yhteiseen rukoukseen, yhteiseen hartauden harjoitukseen. Ja eilen jo kuulimme, miten tärkeätä on kristittyjen kotien ottaa vastuuta kristillisestä kasvatuksesta. Kun tämä yhteiskunta ei enää sitä tee, kun koulussa sitä ei enää tueta, niin kuka kasvattaa meidän lapsemme, ellemme juuri me itse? Mutta kuinka me kasvatamme lapsemme, jos me emme puhu heille, emme ainakaan puhu Jumalan sanaa, emmekä kokoonnu yhteiseen hartaushetkeen, silloin me olemme tehneet suuren laiminlyönnin. Ja laiminlyönti on synti, se on paha synti. Ja ehkä juuri näiden laiminlyöntien tähden meidän kristittyjen hengellinen tila tänä päivänä on niin onneton. Me olemme laiminlyöneet puhumattomuudellamme. Ja siitä sitten seuraa, että kun usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Jumalan sanan kautta, niin mitä me puhumme, jos me olemme koko ajan hiljaa? Siksi siis tämä käsky tai tämä katekismussaaran aihe puheemme Jumalan käskyjen valossa
Se on mitä keskeisin ja tärkein. Ja haluaisin ikään kuin tässä alkuun näin pitkään viivähtää tässä, että meidän täytyy ennen kuin puhumme puheistamme ylipäänsä puhua puhumisesta. Puhumisen ilosta, puhumisen tärkeydestä, puhumisen mahdollisuudesta. Sinä, ystävä, olet Jumalan kuvaksi luotu ja siksi sinun on tarkoitus puhua. Kyllä se on tärkeää, että myös kuuntelemme, mutta on tärkeää, että puhut niin kuin Jumala on, puhuva Jumala. Miten, ystävä, sinä opit puhumaan? Miten oppisit puhumaan Jumalan käskyjen mukaisesti? Tässä on hyvä ajatella yksinkertaisesti. Kun profeetta Jesaja sai käskyn aloittaa profeettatoimintansa, se tietysti tarkoitti sitä, että profeetan piti avata suunsa. Ja nyt jos me avaamme Jesajan kirjan, niin siellä ensimmäiset sanat, jotka profeetta Jesaja sanoo kirjansa aluksi, ennen kuin Jesaja edes tulee siihen omaan kutsumusnäkyynsä, jossa hän valittaa sitä, ettei hän osaa puhua, kun hänellä on saastaiset huulet ja hän asuu kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet. Jesaja siellä ikään kuin törmää siihen, etten pysty puhumaan Jumalan käskyjen valossa niin kuin pitäisi, koska huuleni ovat likaiset, saastaiset ja ei edes se saippualla peseminen pese puhtaaksi, ei minun suutani eikä sinun suutasi, vaikka joskus tätäkin on maassamme harjoitettu. Kirosanojen jälkeen lapsen suu on pesty. Ehkä hyvä muistutus, mutta pelkkä suunpesu ei riitä, kun ne saastaiset huulet johtuvat saastaisesta sydämestä. Mutta Jesajan kirja alkaa näin. Kuulkaa taivaat ja maa ota korviis, sillä Herra puhuu. Siinä siis Jumala esittäytyy puhuvaksi Jumalaksi. Kuule, ota korviisi, nyt Herra puhuu. Ja sitten Jumala jatkaa. Minä olen lapsia kasvattanut ja korottanut, ja he ovat minusta luopuneet. Härkä tuntee omistajansa ja aasi isäntänsä seimen, mutta Israel ei tunne ja minun kansani ei ymmärrä. Ystävä, miten me opimme puhumaan? Kuuntelemalla. Kuuntelemalla taivaallista Isää. Niinhän lapsi oppii puhumaan, kun hän kuuntelee taivaallista Isää. Jos siis kärsit kielen synneistä, jos sinulla on sellainen olo, että sinun huulesi ovat saastaiset, kielesi puhuu, mitä sylki siihen panee päälle, niin ei se auta oikeastaan täältä saarnastuolista kovistella. Sanoa, että Sosso, älä tee noin, ottaa mukaan omaakin persoonaa ja sanoa, minä olen samanlainen kuin te kuulijani. Mitä se meitä auttaa, jos toteamme, että suumme puhuu niitä näitä puuta heinää jatkuvasti? Ei ole loppua sanoilla, ei ole loppua väärillä puheilla. Ystävä, me tarvitsemme apua. Ja miten me opimme puhumaan? Sinä opit, kun kuuntelet. Ystävä, onko sinulla korvat tässä hetkessä mukana? Kuuletko, mitä Jumala tahtoo sinulle sanoa? Kuuletko, että hän puhuu sinulle ja se, mitä hän puhuu, siitä me opimme. Siitä me jo opimme, kuinka mekin puhumme, me, jotka olemme luodut Jumalan kuviksi.
Siksi luetko sinä Jumalan sanaa? Onko tuo Jesajan kirjan fanfaarimainen alku, onko se sellainen, joka menee sinun sydämesi lävitse? Luetko sinä Jumalan sanaa? Ellet sinä ole ahkera Jumalan sanan tutkija, et sinä en minäkään pappina, ei täällä kukaan opi puhumaan Jumalan käskyjen valossa. Se on harha kuvitelma, että me voisimme ikään kuin tässä puolen tunnin katekismussaarnan aikana ikään kuin muuttaa kaikkien meidän puheen partemme. Me oppisimme kaanaan kielen puolen tunnin pikakurssilla. Se ei, ystävä, ole näin helppoa. Me tarvitsemme päivittäistä Raamatun lukua. Jumala puhuu. Me kuuntelemme. Ja siitä me sitten opimme puhumaan Jumalan käskyjen valossa. Siksi voimme tässä yhteydessä sanoa ne ihanat rukouksen sanat, Jumala auta. Mutta ymmärrät, kun me huudamme sydämestämme tässä hetkessä, Jumala auta. Miten pahasti tuotakin rukousta huudetaan joka niemen notkossa ja saarelmassa aivan turhaan. Jumal auta. Siitä tulee sellainen kirroussana, turha huuto, jonka me päästämme ärräpäänä suustamme ulos. Huudamme Jumalaa apuun, mutta ei ole tarkoituskaan, että Jumala tulisi minua auttamaan, kun olen lyönyt vasaralla sormeeni tai muuten asia mennyt pieleen, mitä olen ollut tekemässä. Silloin minä huudan pahasti ja ikävästi ja teen karsean synnin. Kun huudan Jumalaa avuksi, Jumal auta, ja en kumminkaan hänen avustaan välitä, en sen taivaallista. Siksi varmaan helvetti on täynnä niitä ihmisiä, jotka siellä turhaan huutaa, Jumal auta. Ei kukaan enää auta, kun ei olla kuultu, mitä Jumala sanoo. Tämä toinen käsky on käsky, johon liittyy tuo Jumalan uhkaus, rangaistus, jossa hän suoraan sanoo, että joka hänen nimensä turhaan lausuu, hän ei jää rangaistusta paitsi. Älä turhaan lausu. Ei sinun pidä turhaan lausuman Herran sinun Jumalasi nimeä. Sillä Herra ei jätä rankaisematta. Ei jätä rankaisematta sitä, joka hänen nimensä turhaan lausuu. Tämä ei ole edes mahdollisuus. Tämä on välttämättömyys. Sillä meidät on luotu Jumalan kuviksi, ja kun me Jumalan sanaa väärin käytämme, huudamme häntä avuksi tarkoittamatta sitä. Siitä seuraa rangaistus. Ja tämä on pelottavaa ajatella, kun mietimme kansakuntamme tulevaisuutta, josta myös näinä päivinä täällä on puhuttu. Kun Jumalan pilkkaa ei enää samalla tavalla kielletä ja karteta laissamme ja yhteiskunnallisessa keskustelussa, todetaan ikään kuin noin ympäri pyöreästi, että ei Jumala tarvitse, että hänen nimeänsä puolustetaan. Se on pyhää ja hyvää muutenkin. Mutta ystävä, ongelma on se, että jos me käytämme Jumalan nimeä väärin, ylpeästi osallistumme kaiken näköisiin Pride-kulkueisiin ja muihin ja lyömme Jumalan sanaa lokaan molemmin käsin, meidän on hyvä havahtua siihen todellisuuteen, että rangaistus seuraa. Se tulee niin kuin Sodomalle ja Komoralle. Se tulee niin kuin monelle muulle kaupungille.
Ja siksi me tarvitsemme, ystävä, tässä hetkessä ainakin ne 10 hurskasta, jotka rukoilevat kansakuntamme edestä. Eilen kuulimme sota-ajan presidentti Kallion ja hänen vaimonsa kehotukset rukoukseen. Jumalaton kansa 30- ja 40-luvulla. Ystävät, me saimme armon. Kun meillä oli rukoilevia kristittyjä, me jotka Jumalan nimeä väärin käytimme ja Jumalan rangaistus tuli. Perjantain nuorten illassa puhuimme Daavidista ja Koljatista. Ja muistatko, miten Koljat, tuo noin 3-metrinen korsto, suuri vahva mies, miten hän herjaa Jumalaa, on niin kuin tuo ilmestyskirjan peto, suuri korsto, ja hän puhuu voimallisia sanoja Jumalaa vastaan. Ja sitten tulee se pieni paimenpoika Daavid. Ja mitä hän sanoo? Hän sanoo Koljatille, että minä tulen sinua vastaan Herran nimessä, jota sinä olet häväissyt. Ja tuo Daavid, hän lähtee Koljatia vastaan. Daavid on opetellut käskysanat. Hän tietää, mitä Jumala sanoo käskyissään. Älä turhaan lausu Herran sinun Jumalasi nimeä. Ei Herra jätä sitä rankaisematta, joka nimen turhaan lausuu. Siihen Daavid luottaa. Sinä ruma rumilus, Koljat, sinä olet herjannut Herran nimeä. Minä tulen sinua vastaan tässä nimessä. Ja vaikkei Daavidilla ollut, ei niitä sota-aseita, mitä normaalisti kannetaan, ei haarniskaa, ei mitään. Hän otti vain armon virrasta 5 kiveä kuvana Jeesuksen 5 haavasta. Ottaa kiven ja linkoo sen otsaan päin ja koko tuo rumilus kaatuu maahan ja se on loppu. Näin meille opetetaan Daavidin esimerkin kautta, että kun me turvaamme Jumalan, jota nyt tämäkin kirkko Jumalan nimeä häpäisee, vetämällä Jumalan nimen kaikkeen pahuuteen ja Jumalan nimellä yrittäen hyväksyä kaikkia iljetystä ja mahdottomuutta. Silloin me saamme omalla paikallamme rukouksin pyytää, että Jumalan nimi tulee kirkastetuksi. Jumalan nimessä haluamme nöyrästi, sydämen vakaalla uskolla käydä näitä koljatteja vastaan ja lyödä heidät maahan Herran nimessä. Siksi on hälyttävää, että nimenomaan Jumalan nimeä väärin käytetään tänään niin tavattomasti kaiken väärän opin turvana. Aikanaan jo virkakysymys oli sellainen kysymys, jossa Jumalan nimen käyttöä, väärinkäyttöä harjoitettiin olan takaa. Oli keskusteltu ja huomattu, että tätä ei saada millään läpi raamattu perusteella. Jätettiin ne kaikki syrjään ja lyötiin asia läpi jumalattomilla päätöksillä. Tänä päivänä puhutaan kauniisti pastoraalisista ohjeista, joita piispakunta antaa. Pastoraalinen ohje, paimenohjeet, hyvän paimenen ohjeet, miten tässä menetellään. Kaikki me odottaisimme, että ne ohjeet olisivat paimenen, hyvän paimenen mukaisia. Mutta niitä kutsutaan pastoraalisiksi ohjeiksi ja ne paimentavat kansaa helvettiin. Turruttavat meitä väärään oppiin. Ystävä, kirkko, meidät on kutsuttu julistamaan synnit anteeksi. Mutta jos me väärällä opilla hyväksymme syntiä, me emme enää voi julistaa sitä syntiä anteeksi, kun me sen julistamme hyväksytyksi.
Ja silloin me olemme pettäneet koko sen kaste- ja lähetyskäskyn, jonka Jeesus on meille antanut. Meidät on pyydetty, käsketty suorastaan julistamaan syntien anteeksi antamusta. Mutta jos me menemme hyväksymään syntiä, kuka enää julistaa hyväksytystä synnistä sitä syntiä anteeksi? Me tarvitsemme siksi, ystävät, me tarvitsemme oikeata lainsaarnaa. Sanomme synnin synniksi, jotta sitten saamme tässäkin hetkessä ja pian Jumalan palveluksessa julistaa kaikelle kansalle täydellinen syntien anteeksi antamus Jeesuksen kallissa nimessä ja sovintoveressä. Siksi huono saarna, valmistelematon, surkea saarna, jossa puhutaan vähän niitä näitä ja lopuksi joku ehkä kaunis runon pätkä. Huono saarna on alusta loppuun asti Jumalan nimen pilkkaamista, Jumalan nimen väärinkäyttämistä. Siksi pappein on luettava Jumalan sanaa. Maallikkopuhujien on luettava Jumalan sanaa ja sen mukaan puhuttava, muuten ei ole saarnatuoliin nousemista. Kun me sitten luemme Jumalan käskyjä, huomaamme, että ei vain toinen käsky puhu puheistamme, vaan Jumalan käskyssä on jopa 2 käskyä, jotka puhuvat meidän puheistamme. Tuo toinen käsky erityisesti minä ja minun Jumalasuhteeni. 8. käsky, älä sano väärää todistusta, siinä minä ja minun lähimmäissuhteeni. Muutkin käskyt puhuvat puhumisesta, mutta nämä 2 käskyä erityisesti keskittyvät kielen synteihin. En tiedä, miten me kristityt tänä päivänä usein ajattelemme, missä 2 tai 3 on koossa Jeesuksen nimessä. Siellä ne 2 tai 3 puhuvat pahaa jostain toisesta kristitystä. Näin se taitaa yleensä olla tänä päivänä, jolloin me huomaamme, että me emme edes kiinnitä niin paljon huomiota siihen, mitä suustamme päästämme. En ajatellut niin tarkkaan, mitä sanoin. Tai nuorina me voimme sanoa toisellemme, vitsi, älä ota niin vakavasti. Se oli vaan nyt tällainen heitto. Mutta ystävä, Jeesus Matteuksen evankeliumin luvussa 12. Hän ei ajattele niin, että se nyt vaan lipsahti suustani. Hän ei ikään kuin anna minulle mahdollisuutta sanoa, että sori, en ajatellut sen tarkemmin mitä sanoin. Unohdetaan homma. Vaan Jeesus sanoo, te kyykäärmeitten sikiöt, kuinka te taidatte hyvää puhua, koska te itse pahat olette. Sillä sydämen kyllyydestä suu puhuu. Eli ystävät, se mitä minun suustani tulee ulos, ei se ole vain sitä, että näin nyt lipsahti. Vaan ystävä, kyllä se on kyse siitä, että minun suustani tulee ulos, minulta lipsahtaa ulos ärräpää tai paha sana vaimolle tai lapsille tai sinulle läheisessä kanssakäymisessä. Se lipsahtaa sieltä sen tähden, että minun sydämeni on sitä täynnä, mitä minä suustani päästän. Eli ystävä, lopetetaan tällainen verukkeiden keksintä. Lopetetaan pelleily Jumala edessä. Lopetetaan, niin kuin joskus Oulussa oli tällainen teatteriryhmä kuin Jumalainen teatteri. Ollaan, ystävät, täällä tänään rehellisiä syntisiä. Ei pidetä mitään jumalaista teatteria, vaan tunnustetaan Jumalan käskyjen valossa toisen käskyn, 8. käskyn kohdalla, että me olemme rikkoneet hänen tahtonsa puhumalla väärin tai jättämällä puhumisen kokonaan. Me tarvitsemme, ystävät,
Jumalan armoa, jotta puhdistuisimme. Tarvitsemme sitä Jesajan kutsumusnäkyä. Tästä ei tule mitään, vaikka itsekin olen pessyt tukkani, kammannut ja koitan olla fiksu ja filmaattinen niin sanotusti. Mutta tästä ei tule mitään niin kauan kuin minulla on saastaiset huulet. Ja se johtuu siitä, että minun sydämeni, se tuottaa sitä puhetta, mitä sydän on täynnä. Siksi ystävä, on ihana aloittaa Jumalan palvelus yhteisellä synnin tunnustuksella. Siinä me saamme käyttää puheelintämme. Saamme ottaa puhelimella yhteyden taivaalliseen Isämme, tunnustaa mitä olemme puhuneet, jättäneet puhumatta, tunnustaa, että me olemme nämä käskyt rikkoneet, tarvitsemme anteeksi antamusta, Jumalan armoa. Ja ystävä, on ihana, kun saamme lukea evankeliumeista, Kristuksen kärsimyshistoriaa. Sillä Jeesuksen Kristuksen ristiinnaulitseminen, siinä oli pääpaino siinä, että häntä syytettiin ja erityisesti häntä syytettiin Jumalan nimen väärinkäyttämisestä. Ylimmäinen pappi jopa repäisee papilliset vaatteensa, tekee valtavan suurta numeroa siitä, mitä me enää todistajia tarvitsemme. Hän on pilkanut Jumalaa, hän on käynyt ylitse toisen käskyn, käyttänyt Jumalan nimeä väärin. Hän on ansaitseva kuolevan. Ristiinnaulitaan hänet, toisen käskyn rikkoja. Ja sitten, kun Jeesus tuomitaan ristille, hänet saatetaan sinne vielä, näin evankeliumit meille kertovat, hänet saatetaan ristille väärien todistajien avustuksella. Eli Jeesusta vastaan agitoidaan väärät todistajat, jotka väärin puhuvat ja 8 käskyä vastaan rikkoen todistavat, että Jeesus on ansainnut tuon kuoleman pahimman kaavan jälkeen, ristiinnaulitseminen. Siksi voimme sanoa, ystävät, sen karmean tosiasian, että minun syntini, meidän syntimme, toisen ja 8. käskyn rikkominen, se on ollut syynä meidän vapahtajamme kärsimyksiin. Jeesus on tuomittu ristille nimenomaan toisen käskyn rikkomisesta 8. käskyn rikkomisella. Pysähdy ja mieti, mitä kuulit. Jeesus tuomittiin ristiinnaulittavaksi toisen käskyn rikkomisesta. Ja se tapahtuu 8. käskyä rikkomalla, antamalla väärien todistajien tulla todistamaan, että Jeesus on tuollainen ilkeä, saastainen rääpäle, raskailla synneillä tahrattu ja hierottu. Hän on kuoleman ansainnut näiden käskyjen rikkomisella. Siksi Jeesus, jos kuka, hän on joutunut siis kantamaan meidän väärien puheiden seuraukset. Hänen syntilistalle merkittiin erityisesti hänen puheensa. Hän, joka on sana, Jumalan sana, joka tuli lihaksi. Hän, joka puhuu Jumalan sanoja, ne ovat henki ja elämä, mitä hän sanoo. Juuri hänen puheistaan hänet erityisesti tuomittiin. Ja sitten vielä kerrotaan, että kun väärät todistajat olivat todistaneet, Jeesus pilkkaa Jumalaa. Sitten vielä Johannes sanoi, että lähimmät palvelijat löivät Jeesusta päin suuta ja sanoivat, noinko sinä vastaat? Uskon, että
jollei Jeesukselta haljennut joku hammas. Huulet ainakin turposivat. Ja se, mitä hän ristillä puhuu, sen hän on puhunut suulla, joka on turvonnut lyönneistä. Ystävä, siinä meillä on kuva, mitä me ansaitsemme. Siinä meillä on kuva, mitä meidän puheemme tuottavat. Mutta tässä meillä on se kirkas evankeliumi. Se ihana Jumalan armon evankeliumi. Jeesus. Hän sovitti minun pahat puheeni. Hän sovitti sen, mitä me ystävät olemme rikkoneet 2. ja 8. käskyä vastaan. Siksi on ihana, kun tänään Jumalan palveluksessa käymme synnin tunnustuksen. Kun tulemme alttarille, saamme tähän saastaiseen suuhumme Kristuksen pyhän kalliin ruumiin ja sovintoveren. Ja meille julistetaan, tämä on koskettanut huuliasi. Sinun syntisi on sovitettu, kaikki saastasi on poistettu. Olet Jumalan lapsi. Kuule nyt, mitä Jumala puhuu. Opettele häntä kuuntelemalla, miten me puhumme Jumalan käskyjen valossa. Siksi ystävä, Jumala sinua siunatkoon tänä päivänä. Jumala armahtakoon sinua ja meitä jokaista. Meillä on Jeesus, joka kaikki meidän puheemme on ristillä sovittanut. Ja haluan jo tässä hetkessä julistaa sinulle, ystävä. Sinä saat uskoa. Syntisi anteeksi. Kaikki väärät puheesi. Anteeksi Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Aloitamme Jumalan palveluksen, jos Herra suo, noin 5 minuutin.